kanssa, että no pitkästä aikaa, mutta voitaisiin käydä katsomaan, monesti kai kauksista on, mutta mä veikkaan, että siitä niin kauheasti on, mutta kuitenkin aina se tuntuu vähän kuin joka perätautu tuntuu, ja tuntuu, että nyt joo, ehkä ei ole, mutta voi tulla vähän aikaa, mutta katsotaan. Teille taas materiaalia katsottu. I see videos, just näin. Ei kuitenkaan ole lopetettu mihinkään. Se on vaan ollut tämmönen, sitten kun on, että nyt voisi tarttua kameran huomaa, että on sunnuntai. Ai jaa, no joo, tänne ensin pitäisi mennä, mutta ei ole vähän perjantai-juttu. Sinänsä joo. Mut katsotaan, eli tuolta me laitetaan tänne katsomaan. Ja nyt siis katsotaan näitä vlogi-juttuja siis. Ja niin juttuja. Vlogeista musiikkihan mulla tuli taannoin tossa. Ja tää nyt vlogia katsotaan. Eli tää sanotaan, että no viikko sitten, näin sitä kun vasta viikon tauko, että viikko sitten. Se on viikko tullut sitten, niin ei siinä ole mitään taukoa edes ollutkaan, että se postan. Se oli sitä sen jälkeen se viikko sitten. No on tullut ensi päivänä, edelleen perätänä on muun muassa tullut, no ei siinä mitään sitten. Ei siinä sitten kumppa. No jotenkin tuli vaan pelätty, että oh, ei tullut. On näkään viikko sitten tullutkin, että ei tässä mitään taukoa näköjään semmoista huomamatonta taukoa saa tullutkaan. Että hyvä, että pystyy balanssissa, niin silloin me ettei saatte aina hyvää materiaaleja tai videota katsottavaksi ja pystytään aktiivisena, niin sitten niin teillä on sellainen kivempää asempaa, että sitten muistatte mennä niistä. Niin sitten näin. Joo. Katsotaan sitten. Hei, tässä moni juttu. Mä nyt tässä niinku perjantai ja kellohan on 20.07, mut sit kun te katsotaan tätä videota, niin se on sitä, että teidän rannekellosta, seinäkellosta, pöytäkellosta tai mistä kellosta. Ihan aina itse katsoa, mutta sinne kellosta sattuu olemaan, niin sitä se sitten on teillä, mutta minulla tämä video tulee 207. Tänään me nautimme shushusta, shushupatukkaa. Joo. Sitten yksi pala on otettu, mutta muuten on merkit pala jäljellä. Kitkattia. Joo. Meillä on riisitukkaata. Näin. Joo. Siinä. Joo. Itein tästä enää muuten, että luosin tämän kuukausen raportin, eli vaan se kuukausen raportti hyvin menee. Hyvin se on erittäin menevä. Mutta ja tänään se perjantaini webblivo.fi tulee, se aina deep tulee ja sitten 1.30 tulee sitten niinku ja laitoi chats ja muuta. Eikö sinä muuta? Siis, tai kyllä huomenna on kyllä tietenkin, mutta meikäläisenä on mulle sitäkin, mutta mä näin näitäkin. Mutta myös huomenna mun livelähdys tietenkin, myös näitä ja myös livelähdys. No sitten muuta, mitäs muuta mulla on siis tässä tapahtunut, tai jotain, mistä pitäis kertoa teille. Mitäs muuta täällä on? Muuta täällä on merkittävää juttua. Ja tänään tuli eilen tuli toi DJ Martikseltkin meikäläisen Technovol 3, miksi tuossa lukee muuten Vol, eikä se ole sitä kolmosta. Ei muuten lue sitä kolmosta, josta nyt se puhuu täältä. Hei. Et sitä ei nyt sitten lue siinä, mutta... No, minkäs teet? Että täällä on... Tää
täällä taas. Mut se on vähän tällaista, mut joo. Muitakin tällaista, niin. Mutta sitten, ja sitten muuten meillä on, no. Muuten vielä ei jos haluat niinku radio pyörimään ohjelmassa, niin sitä voit lähettää tai tehdä meille suorana live-lähetyksenä tai vaihtoehtoisesti sitten, että nauhoitettunakin onnistuu. Ja jos haluat, niin täältä olen verkkosoitteesta lipin-radio.vikstö.com/radio-tanto löytyy minä asettelen. Täältä lisäjutusta ei mennä kun mainostaakin voi, mutta taas haluatko ohjelmassa radioa? Voi lukea täältä. Haluatko ohjelmasi radioon soimaan kerran viikossa tai lyhytaikaisesti? Voit ladata ohjelmasi nauhoitteen Dancing Google Drive kanssa, jos osata lukea tässä, jos meitä tarvitsee. Mikäli haluat lähettää suoraan live-lähetyksenä, ota yhteyttä osoitteeseen fin.radio.dance@gmail.com. Ja saat viestin vastauksena Radio Dancen kanavatunnuksen eli jinglen sekä isekast lähetysserveri osoitteen portin numeron käyttäjän salasana ja muun pointti. PS lähetyskalusto eli jokin headset tai mikrofoni ja kuulokkeet ja haluamasi live lähetysjärjestelmä PC-sovellus sinun tulee omistaa itse tai hankkia itse. Ja nimeä nauhoitusohjelman nimi suluissa väli juontajan nimi. Mikäli lähetät uuden jakson samasta ohjelmasta, laita ohjelman nimen mukaan jakson numero esiin. Ohjelman suluissa ohjelman nimi väli #2. Toinen sulku, niinku, että se on siellä sisällä. Sitten väliviiva ja juontajan nimi. Nauhoita samalla myös suorat live-lähetyksetkin, mikäli et pääse lähettämään sovitulla päivällä ja ajalla lähetystä. Ilmoita siitä sähköpostilla ja lataa viimeksi nauhoitettu jakso Dancen Google Drive kanssa. Uusi taas viimeksi nauhoitettu. Näin. Jos olet kokonaan lähettää sen niinku nauhoitettuna, niin sitten vaan nauhoitat sen ja lähetät tänne meille sitten. Mutta tietenkin kenestä jakotaan meillä pitäisi tulla. Mutta sitten jos haluat lähettää live-lähetyksen, niin sitten vaan meidät live. Ja sit jos haluat live-lähetyksenä lähettää, niin sekin on nyt, että mä lähetän sun nää vaan. Ja tälleen näin. Ja sitten jos live-lähetystä et pääse lähettämään sovitulla ajakorra ja ajalla, niin sit vaan ilmoitat sähköpostilla ja laitat sinne Google Drive-kansioon viimeisen live-lähetyksen, jonka olet nauhoittanut samalla kuin tehnyt. Uusitaan se, ja sitten taas päätetään, että seuraavalla kertaa suoraan. Joo, mutta siis näin, että sinänsä joo. Mutta tällaisia, tai sitten nauhoitettuna kokonaan, mutta molemmat on vaihtoehto, tää lukee. Eli Radiodansen kotisivut on fin-radio.vikstö.com/radio-danse. Tää lisää koosta tämmönen kuin haluatko ohjelmasi radio. Kaatikö? Häks! Sori, aivastus. Näin. Sellaista hommaa on ja suutella olen menossa webvideo.fi-kantamalla kuuntelemaan. Tosi silloin kun katsotaan tätä videota, niin en tiedä onko enää silloin, koska katsotaan videon, mutta jos katsot tänään perjantaina 38. kello 24.00, niin sitten se on vielä menossa siellä. Jos et, niin se on varmaan mennyt. Joo. Näinpä näin. Ei muuta kuin tähän päätetään kellon ollessa 24.00 perjantaina 38. Ja se sitten, mitä se on teillä, niin se on silloin sitten sitä, mitä se sattuu olemaan, kun katsot tätä videota. Meillä on tarvitse tätä, kun vaan tehdään tätä videota. Tai päätämme videon. Että kiitos näistä antimista, jatketaan näillä eväillä eteenpäin. Ja josko
taas sitten tulisi jotain vähän mielenkiintoisempaa juttuja, täytyy tsiikkailla, mitä täällä tapahtuu tällaisessa. Mielenkiintoista vielä jotain erikoista tapahtumaa, niin katsotaan, tuleeko täältä, mitä tapahtumia tulee, niin sit sillä on. Kiitos teille tästä antoisesta hetkestä ja se oli tässä. Moi!